Katsotaan, onko Noxim Super Spicy tulista vai eikö. What up, Jodans Gang? Paina tykkäystä, tilaa kanava ja liity Suomen positiivisimpaan jengiin. Joo, ehkä huomasitte, daily vlogi loppu. Mä tein tämän päätöksen siksi, että mä pystyn tekemään paljon parempia videoita, jos mä en tee niitä joka päivä. Ja mun mielestä se on paljon parempi näin. Mä nautin siitä itse enemmän, mä tuotan hyvää sisältöä, kuin että välillä tulisi sellaisia videoita, mihin mä en niin tyytyväinen. Ensi viikolla tulee 48 tuntia metässä. Mä tiedän, että moni on odottanut sitä. Se tulee ensi viikolla. Mä voisin näyttää pari juttua, mitä mä ostin. Ostin tämmösen hyttysverkkohatun. Tai oikeastaan sitä mettähastetta varten. Tää on me lähdetään Joonaksen kanssa viikoksi mökille Lappiin. Tää on se oikeastaan sitä varten tää hattu. Perus duct tape, että pystyy korjaamaan mun teltan, minkä mä onnistuin rikkomaan yhdessä vlogissa. Katkes. Ja sitten vielä mä ostin aika ison rinkan. Tää oli semmo kallis, mutta mä tarvitsen rinkan, koska mä luultavasti lähden ensi vuoden puolella tai tämän vuoden lopussa pitkälle ulkomaan matkalle kiertää maailmaa, niin mä tarvitsen ison rinka ja muutenkin sitten on hyvä niinku kaiken pikkureissuihin varten. Mä näytin tän jo YouTube-tarinassa, mutta mä haluan näyttää tän vielä tässä vlogissa. Se on hyvä, kun asuu yksin, niin pystyy pitämään niinku jäätävästi muroja kaapissa. Löytyy perus Start-muroja, te tiedätte. Nesquik Duo-muroja ja näitä Lion-muroja. Mä rakastan muroja, kyllä. Haluan vielä sanoa niille, jotka ei jostain syystä tiedä, niin Petellä on tosiaan oma kanava. Siellä on melkein 10 000 tilaajaa täynnä jo. Siellä on aika paljon uusia videoita, kuten Fortnite, Subnauticaa, uutta Pete Minecraftia ja kaiken näköistä. Mä suosittelen mennä katsomaan, jos te tykkäätte Petestä. Se on aivan mahtava kanava. Tänään on erittäin sateinen päivä, mä oikeastaan mitään suunnitellut. Mä kohta menen tekemään ruokaa, sitten mä pelaan Smashia ja kaiken näköistä. Mulla on muutama klippi, minkä mä kuvasin ennen kuin mä tän daily vlogin päätin lopettaa. Mä voisin niitä muuten vaan tähän pistelle. Why not? Bum bum, postissa käyty, siinä on paketti. Ostin kans pari teepää tai kaksi muusta. Mutta tämä on se itse Graalin malja. Eiköhän availla. Let's go, katsokaa. Katsokaa sitä. Kaksi täysin identistä boksia. Mä avaan toinen Jaakolle. Eiköhän mennä pelaamaan. Kattokaa, se tulee sitä ulos. Ihanaa. Kyllä tällä kelpaa lätkyttää Smashia. Ai että. Makavan näköistä poikaa. Oho, mitä? Se tuli heti. Oh. Tää niin tulis maaleli. No. 2 euroa pussia. Ja tää perussiliä. Yhtä tuli sitä kuin joku mamanuudeli. Super spicy. On. Ei oo niinku varma, että polttaako tää kuumuudella vai tulisuudella. Ei oo. Ärsyttävä. Eva, tää on ihan kohtuutulista, mutta jos pitäisi verrata niinku habanero, niin ei kyllä mistään kotosi. Tää oli tämmönen pikku update, mä halusin kertoa kaikille, että miksi mä lopetin daily vlogaamisen näin nopeasti. 3 viikkoa mä kerkisin daily vlogaa, mutta sitten ei se oikeastaan juttu mulle, eikä se oikeastaan juttu kenellekään. Se on aika oikeasti hektistä, että joka päivä pitää tehdä jotain, joka päivä pitää olla jossain ja Suomen sää vielä tämmönen sateinen ja kaikkea niinku. Peten kanavalle tulee joka päivä minkä tilan se. Tälle kanavalle tulee aina kun tekee mieli, mutta aika varmasti 2-3 videoa viikossa, koska tää on mun lempipuuhaa tää videoiden teko. Nähdään ensi videossa, pysykää mahtavina ja kauniina. Peace out.